Tosiaan keskustan kehitysprojektia on tässä koko valtuustokausi tehty ja keskustaan pääsee tuolta ulkokehältä hyvin, mutta tästä läpi ei pääse pyörällä kauhean näppärästi. Ja se on siellä ollut sitten listalla. Nostetaan se sinne aina listalle uudestaan. Eli sitä on pyritty pitämään esillä. Miten sitten, tuossa oli jo vähän, Marilta tuli jotain ajatuksia, mutta minkälaiset sun ajatukset olisi siitä, että miten eduskunnassa voisi pyöräilyä viedä eteenpäin? Mikä sun henkilökohtainen visio siitä olisi? No kaikissa näissä liikennehankkeissa täytyisi nostaa tämä kevyt liikenne ja omalla lihasvoimalla liikkuminen tasa-arvoiseen asemaan muiden, siis joukkoliikenteen rinnalle, yksityisautoilun rinnalle etenkin. Eli siihen, mitä tämä käytännössä tarkoittaisi? Mä oon aika julma haastattelija nyt, mutta lupauksia kuulee poliitikkojen suunnasta aika paljon näinä viikkoina, mutta mitä se sitten olisi käytännössä sun mielestä? Onko sulla jotain No sä sanoit, siihen? että 30 miljoonaa meni siitä budjetista pyöräilyyn aikaisemmin. Niin ja kävelyyn. No sen vähintäänkin tuplaaminen. Ja ne rahat, seuraavaksi kysyt, mistä otetaan ne rahat, niin yksityisautoilun tukemisesta. Selvä, se oli selkeä poliittinen linja. Hyvä kuulla linjavetojakin. Menikö meidän perussuomalainen, oliko niin paha toi vihreä kahvi? Mä olisin halunnut tähän nyt vähän tämmöisiä poliittisia yhteistyötä ja vähän hallitusneuvottelutunnusteluja ja samalla olisi tehdä pyörän päällä. No tää nyt on ihan harmillista, jos karkasi. Mutta onko sulla Mirka vielä jotain muuta, jota sä haluaisit sanoa kävelystä? Koska sanoit, että sulle kävely on aika tuttu itselle, niin tuleeko kävelypuolta jotain sellaista, että miten kävelyä voisi viedä eteenpäin, vaikka siinä pyörän päällä nyt ollaankin? No mä katselin niitä teidän vaalitavoitteita. Siinä oli tosiaan se, että työmatkapyöräily nostettaisiin sinne autoilun rinnalle, mutta tämmöinen täysin kulkuvälineetön työmatkailu. Sille voisi antaa myös jonkinlaisen painoarvon. Itse asiassa meidän tavoitteissahan on nimenomaan kulkuvälineetön, eli se olisi kaikille kulkuvälineille samanlainen ja ideahan siinä myös, että korvaussumma riippuisi täysin vain etäisyydestä sinne työpaikalle, kodin ja työpaikan välillä. No niin ja sitten tulee seuraava polkia. Mä oon ehdokas. Sä et ole ehdokas. Mä oon vaalipäällikkö. No otetaan vaalipäällikkö. Kyllä sullakin on, mä haluan vähän haastata kuitenkin, jos olet täällä poliittisten puolueiden edustajia, niin olisi kiva, että pääsit polkemaan kahvia tässä kansalle. Et ota kantaa. Musta se on oikeasti hienoa, että pääsit tuohon Marin tilalle polkemaan. Sä voisit tulla polkemaan, niin me voidaan jatkaa puhumista. Harmillista, ettei nyt saatu perussuomalaisten edustajia tänne polkemaan. Olisi ollut varsin mukavaa nähdä myös teiltä joku ottamassa liikenneasioihin kantaa. Siellä on aika hyvin syntynyt kahvia. Kiitämme ehdokkaita hyvästä polkemista. Vai onko Marilla vielä jotain, jota sä haluaisit sanoa tähän liittyen liikennepolitiikkaan tai terveysasioihin? Sanottavaa olisi niin paljon, mutta henki ei kulje. Ehkä pitäisi ruveta polkemaan vähän enemmän tässä taas, kun matkat on ollut aika lyhyitä tässä viime aikoina, kun on ollut tosiaan tämmöistä jotain kerhopolkemista, niin tämä pitkän matkan polkeminen vie vähän niin kuin mehuja, mutta siis tästä voidaan todeta, että aivan loistava kuntoilumuoto kaiken muun hyödyn lisäksi. Vaikka sitä kuvittelee, että niin jotenkin kunnossa on, mutta tässä sen näkee sen karun totuuden. Ja tämä osoittaa aika hyvin myös sen, että miten tuo veden keittäminen vie aikamoisen määrän energiaa. Että siinä on meillä 2 polkia ja meillä on esilämmitettyä vettä osittain, että ei lähdetä edes kylmästä vedestä liikkeelle. Me vähän armahdettiin nyt ehdokkaita siinä mielessä, että se on pikkusen lämmintä jo valmiiksi. Ja silti se on noin raskasta hommaa. Ja toisaalta sitten taas tämä kertoo myös siitä, että miten hienon energiatehokas laite polkupyörä on itse liikennemuotona. Että tuolla samalla energialla ja puuskutuksella, mitä te nyt siinä olette tehnyt, niin olisitte jo aika kaukana menossa tuolla Vanajaveden rantoja. Joo, ja tämähän on kivaa, että ihan oikeasti niin kun kevättä kohti niin fillari alle. Hauskaa se on ja hyödyllistä. Joo. Hei, mä kiitän teitä ja otetaan noilta, jos seuraavia ehdokkaita ilmaantuu paikalle, niin heitä polkemaan ja voi myös päästä täältä ihan kansalaisia polkemaan. Kiitoksia Maria, Mirka ja onnea vaalikampanjaan. Kiitos.